Lopettakaa jo sanasta lässytyksestä miettiminen. Mä suutuin sille, joka sanoi, että mä en voi olla masentunut, kun mulla on pattihella puhtaana. Tässä on kuitenkin mun todellisuuteni suurimman osan päivästä tässä lattialla. Ja mä en tykkää siitä, kun ihmiset sanelee mulle, että olenko minä tai enkö minä ole masentunut. Enkö mä saa ihan itse määrittää sen. Mutta ei ole mitään, siis en haluaisi, että minun oirehtivat sanani satuttavat tätä yhteisöä. Mutta en myöskään pahemmin arvosta sitä, että jos mulla on pattihella puhtaana, niin joku tulee sanomaan, että minä en voi olla masentunut. Tässä on mun maailmani. Siinä se on. Mä oon ihan helvetin masentunut.